kündélen hauraulet tuon. Vaikka hiljainen on, tumma liikkumaton, äidin hauraulle valon hän rakkaimmasti keksi saa. Sitä katsovi silmin niin kaipaavin, sitä katsoja taas odottaa. Koska joulun hän saa, koska voi naurahtaa, kerran muiden taas kuin ennenkin. Niin hiljainen, koti yksinäisen, on kuin puuttuisi siunaukseen. Äänen hiljaisen sointuvan jostakin kuulevihän, joka lämpimin lauseihin lohtuu. Joka nousema katteen saa. Älä huolisi jää, nosta pystyyn taas pää, joka hetki sun kanssasi käy. Lapsi jouluna on sinut pien kartanoon, josta lähtrin sun valolla. Tallissa härkien sain. Sinne tähtöiset tuikkivat valkeuttaan. Sinne saapuivat tietäjät maan. Sitä taas viettämään sinun kanssasi jään. Sinun joulusi kauniiksi teen. Huomaata taas, surut, paksot ja maat voivat peittyä kirkkauteen. Voivat peittyä kirkkauteen. Niin, se olisi tosiaan 9. päivä ja tuosta Lahjan Konsta Jylä joulujutu yritin lauleskella ja näin poispäin. No, eihän se nyt ihan ollut kaikin puolin totuuden mukaan. No, kyllähän Jeesus tietysti talliin syntyi, sehän on ihan selvä asia. Ja se lukoo meidän kirjaskin, mutta jos ajatellaan niin kuin sitä, että Israelissa on tähän aikaan vuodesta, niin siellähän on sadekausi. Niin minkä takia ne olisi rakentanut eläimille suojia, jos ne sadekautena olisi pihalla niiden kanssa. Että kyllä se on kaukana niin kuin tästä meidän jouluajastamme todellinen vapahtajan syntymäaika. Mutta tokihan vapahtajaa saa juhulia niin jouluna kuin kaikkina muinakin päivinä, koska hän on meille syntynyt meidän vapahtajaksi niin, ettei meidän kukaan tarvitsisi mennä kadotukseen, kun tämä aika päättyy. Tosin ikävä kyllä. Monet kulkee ohi sen ajan, jolloin he voisivat ottaa Jeesuksen vapahtajana vastaan.
Ja sitä toivoisin, että kaikki, jotka kuulolla on, niin pyytävät Jeesukselta, että anna mun syntini anteeksi ja tuu mun sydämeni Herraksi. Niin, ja totisella mielellä, jos tämän pyynnön esittää, niin se on ihan varma, että Jeesus antaa synnit anteeksi ja tulee asumaan itse kunkin pyytäjän sydämeen. Ja silloin on turvallista elää täällä ajassa, ja kun tämä aika kerran päättyy, niin pääsee ikuisiin majoihin, jossa ei ole kyyneltä, eikä kipua, ei särkyä, eikä minkäänlaista vaivaa. Mutta niin, se oli se 9. luukku, ja yritän tuossa sitä saada auki. Auki. Noin, sieltä tuli, kattokaas, tällainen punainen, punaista vissiin täällä on, ja mihinkään sen sai sitten, se näkyy hyvin tuo kirjoitus. Tuollaista siellä on, en tiedä mitä. Mutta maistetaan. Sittenhän sen parhaimmin tietää, tai ei tiedä osaanko mä sitä sanoa, miltä se maistuu, mutta ainakin varmaan makoosta. Tämäkin kyllä hiukan vivahtaa tuonne niihin sellaisiin samoihin marjoihin, mitä tässä nyt joitakin kertoja on tullut esille. Ei osaa ihan tarkasti sanoa, mitä se on. Mutta se oli taas tämän kertaan. En tiedä, vieläkö näitä huvittaa tehdä, mutta mä toivotan jokaiselle tosiaan niin hyvää jouluodotusta ja myös sitä, että kun kaikki laittaa asiansa kuntoon, koska me ei koskaan tiedä, kenenkä päivä on seuraava, kun täältä pitää lähteä. Mutta ei muuta, siunausta ja hyvät jatkot.